hei, jee, vihdoin tuli kunnon talvi. Siellä on ulkona 20 astetta pakkasta ja se tarkoittaa, että voidaan tehdä kaikkia kivoja tiedekokeita. Tässä olisi nyt lasi kuumaa vettä. Se tuli just vedenkeittimestä, höyryi kivasti. Niin katsotaan, kun kaadetaan se meidän parvekkeelta alas, että mitä sille tapahtuu. Kuuma vesi muuttuu siis hetkessä jääksi ja lumeksi, joka me nähdään tuollaisena vaaleana usvana. Mutta mitä tapahtuu kylmälle vedelle? Okei, nyt tässä on lasillinen kylmää vettä. Se tuli suoraan meidän kraanasta. Se ei höyry mitenkään ihmeellisesti. Katsotaan, mitä sille käy. Ei mitään. Mutta miksi kuuma vesi jäätyy heti ja kylmällä ei näytä käyvän mitään? Kyseinen ilmiö on mietityttänyt fyysikoita ympäri maailmaa, mutta sillä ei ole olevassa vieläkään varmaa selitystä. Sen on arveltu johtuman lämpimän veden haihtumisesta, superjäähtymisestä, konvektiosta tai liuenneista kaasuista, mutta viimeisin selitys keskittyy vetysidoksiin. Vesi koostuu hapesta ja vedystä, jotka muodostavat sidoksia. Vetysidos hajoaa korkeissa lämpötiloissa, jolloin veden molekyylit alkavat muistuttaa kiderakennetta, eli samanlaista rakennetta kuin mitä vesi on kiinteässä eli jäätyneessä muodossa. Näin kuuma vesi olisi valmiiksi sopivasti järjestäytynyttä jäätymistä varten. Tämäkään teoria ei ole vielä täysin varmaa, vaan ilmiö pysyy edelleen osittain mysteerinä. Kannattaa siis ottaa ilo irti pakkasista ja lähteä ulos leikkimään. Kannattaa muuten kokeilla saippuakuplien puhaltamista pakkasella. Ne jäätyy.